että meidän tiimin toi Northampton, Detroit ja nää ei oo saanut mitään aikaiseksi. Minä. I am Ghost. Buforcean voimaa. Osa. Älkää epäilkö Buforcen voimaa tai minä tulen ja lyön. Multa legit loppuu vittu ammukset tästä veneestä. En oo kyllä ikinä Ghostinsa muuten tyhjentänyt mun koko alusta ammuksista vielä kertaakaan. Tää oli eka kerta. Mun loppu legit lippaat just äsken. Kesken. Joku... Oisikko voinut ikinä kuvitella? Mulla tulee tilanne ja mulla loppuu Ghostista lippaat ja ammukset. Mulla ei enää tohon tykkiö yhteen keskitykkiö ammuksia. Mulla enää yhdessä tykis. No ja siihenkään ei enää kuteja. En oo ikinä kuullut. Mulla loppui just oikeesti Coastal Fleet aluksesta